Yhdysvalloissa on julkistettu maan luonnonsuojeluhallituksen tutkimus, joka lupaa maailmalle synkkää tulevaisuutta. Niin sanottua kasvihuoneilmiötä koskeva tutkimus osoittaa, että maailman ilmastoon on tulossa jyrkkiä muutoksia. Suuri osa maapallosta jää veden alle, monet suurkaupungit hukkuvat, ilmasto lämpiää kaikkialla ja jo nyt kuivilla alueilla valtavat kuivuudet surmaavat miljoonia ihmisiä. Näin ennustaa valtion luonnonsuojeluhallitus Yhdysvalloissa, ja jos vastalauseita on esitetty, ne ovat kuuluneet, vaikutukset on arvioitu pahasti alakanttiin. Kyse on niin sanotusta kasvihuoneilmiöstä, joka on ollut tutkijoiden tiedossa liki vuosisadan. Kivihiilen ja öljyn polton sekä tulivuoren purkausten yhteydessä vapautuva hiilidioksidi on muodostanut ilmakehään kannen, joka päästää auringon säteilyn maahan, mutta ei enää pois avaruuteen. Ilmakehä lämpiää 100 vuodessa 5 astetta, napajäätiköillä vielä enemmän. Seurauksena on, että merenpinta jo 120 vuoden kuluttua on 2 metriä nykyistä korkeammalla. Luonnonsuojeluhallituksen mukaan vaikutukset alkavat näkyä jo tällä vuosikymmenellä, eikä mitään ole tehtävissä. Voidaan vain valmistautua katastrofin varalle. Jos amerikkalaisten luotettavilta tuntuvat arviot todella pitävät paikkansa, joudutaan esimerkiksi Suomessa ehkä 100 vuoden sisällä etsimään pääkaupungille uusi paikka. Suuri osa Helsingistä jää veden alle. Heikoimmin käy kuitenkin Pohjanmaan ja Pohjois-Satakunnan, jotka alavina maina hukkuvat ensimmäisinä. Toistaiseksi kehitys on kuitenkin päinvastainen. Maa valtaa mereltä joka päivä 5 hehtaaria. Jos tai kun kasvihuoneilmiö alkaa näkyä, nielee merimaata 15 hehtaarin päivävauhtia.